Moi! Mä tein nyt mun ekan YouTube-videon. Ja mä toivon, että te pidätte tästä. Ja sanokaa kommenteista, oliko tää silleen hyvä aloittelijalle, kun mä aloitan vasta. Niin tää on joku semmonen, että jossakin terveystarkastuksessa. Niin voitte mennä nyt katsomaan, jos haluatte. Tämän lyhyen tarinan nimi kun henkilöt. Äiti, isä, lääkäri ja Maria. Anteeksi taustaäänet. Viimeinen aamu. Kännykkä. Varmaan Harjan hiukset. Noin, mä katson, onks äiti hereillä. Moi äiti. Moi, mä nyt syömään nyt aamupalaa. Siis mulla on aamupalaksi piirakka ja vettä. Menen nyt, niin lähdetään lääkäriin. Siinä oli se terveystarkastus. Menen auton odottamaan. Eikö me kävellä sinne, kun se on ihan melkein tuossa vieressä? Kävelläänhän me. Olenhan me nyt syömään. Näyttää aika hyvältä, mutta no, miksi mä söisin? Oli hyvä piirakka. Oh! Mä varmaan juon tän loppuun. Kyllä mä vien tän tiskiin. Äiti, mä menen vaan pukemaan, niin mä tuun. No. Mitä mä laittaisin täällä? No kaikki ei kyllä ihan vaatteita. Mä oon sekoittanut vaatteet ja nää yhteen. Varmaan laitan nää. Nämä mä laitan. Mä en tätä hilmeä jaksa laittaa sun ihan kakkaa. Tai ihan katsotaan ihan kohta. En mä laittaa tekemään mitään. Tää on ihan hyvä asu. Mä varmaan meen. Minä olen kyllä ihan köynin onneksi, koska mä en jaksa mennä tulikuumaan autoon, koska nyt on kesä. Täytyy perästä sänky, se on ihan kauhean näköinen. Noin. Äiti, miksi mä katsomassa? Autossa ei sittenkin, kun mä kävin katsomassa, että onko mun pakko, niin siellä katsos, kun maksan sen. Mutta minä soitin lääkäriin, niin meidän pitää mennä nyt. Hei. Okei. Mennään nyt. Odota. Mutta, kulta, minne te menette oikein? Me mennään hänen lääkäriinsä nyt. Okei. Mutta no, hyvää lääkäripäivää. No, mun pitää kipittää tästä vähän töihin. Out. Mut no, mennäänkö me? Mennään vaan. Kun he olivat lääkärissä. Onko tää se lääkäri? Moi! Sinun nimesi olikin
Maria, eikö ollutkin? Oliko? Joo. Ja nyt tuohon eteen, niin. Tuleeko äiti mukaan vai? Ne lähden Maria kotiin. Maria. Okei, hei vaan. Mä tulen hakemaan sinut 4. Okei. Niin, mitataanko itse ensin sinut? Mitataanko? Mitataan vaan. Joo, mene tähän seisomaan. Okei. Jotain 4. Jotain 4. Jotain. Onpas minä hyvä lääkäri. Mutta no, mitataanko sinun pääympärys? Okei. Onpas tämä niin loistava. Toi jotakin biisi. Jotain. Onpas taas minä hyvällä. Tutkitaanko sinun silmäsi? Tämä on aika outo juttu. Tämä on oranssi.